Sun vaan kolme pätkää Tampereen SM-rallia takana ja sulla on hyvä kyttäilyasema siinä kolmantena. No joo, ihan aika vaikeeta on kyllä, kun sumua paljon. Että ja meillä oli kyllä tosi liukasta, että en tiedä miksi, mutta ajettiin ihan silleen järkevästi, ettei tehdä mitään virheitä. Ja se oli nyt pääasia, että jotain läpi tää päivä. Huomenna on valosampaa, niin sitten on taas vähän helpompaakin. Joo, ja se on pääasia, että tämä maestro Juha Salo pysyy siinä selän takana. No joo, eikä silläkään nyt ole mitään merkitystä kuitenkaan vielä. Että se on eri asia, jos Juha johtaisi, me oltaisiin kolmas tai neljä, sitten olisi toinen tilanne, mutta ihan hyvä, ei mitään. Eli huomenna jatketaan samalla kyttäilymenetelmällä pitkä päivä edessä. Niin, katsotaan nyt vähän, että miten se lähtee sujuun. Ajetaan nyt kuitenkin omaa, mutta jos se nyt tuntuu, että siinä on vähän liukasta mennä sinne kärjestä. Jos ei pysty vastaan, niin sitä ajetaan sitä mihinkä pystytään. Että kuitenkin paljon kilsoja vielä huomenna jäljellä. Ei, se ei muuta kuin tuuria. Päivä. Kiitos. Kiitos vaan. Mestaruus tuli jälleen, että tietysti ekaa kertaa nyt SM1, mutta kolme vuotta peräkkäin. Ja ei siinä, oli aika silleen hankala kilpailu, että putsattiin tietä ja tietysti sit kun on semmonen, että on pakko ajaa läpi niin kuin järkevästi, niin menee äkkiä se ajo aika tökkiväksi sit kuitenkin, että sitä kautta pitkä päivä ja varsinkin paljon pätkiä, mutta aina paljon taukoja välissä, että jos saat vähän rytmistä kiinni, sitten tulee taas pitkiä siirtymiä väliin, että sillä lailla aika pitkä päivä kyllä. En ole näin vaikeita
rallia ei ole kyllä ollut hetkeä. Et 2015, kun eka mestaruus, niin silloin oli vähän sama tilanne, että piti vaan ajella. Että nyt oli vähän sama. Viime vuonna varmistettiin ennen viimeistä kisaa, niin saatiin viimeinen kisa kruisailla sitten ihan niin kuin tykättiin. Mutta se on sellaista. Olisi pitänyt ajaa talvikausi hiljempaa, niin olisi saanut ajaa täälläkin kaasu pois. No ehkä se on paremmin kuitenkin näin päin. No joo, on se parempi näin päin. Että. Mitenkä summaisit koko kautta? Mestaruus tuli tietysti, meni hyvin, mutta omasta mielestä? No kaksijakoinen, hyvin kaksijakoinen. Että niinku, talvikausi meni niinku tosi hyvin. Uusi auto kuitenkin, ekat kisat sillä lailla, olin tosi tyytyväinen siihen. Mutta kesällä vähän tökki enemmän. Että se oli niinku, et ei oikein tullut niinku yhtään semmoista onnistumista. Nesteralli meni niinku hyvin, mutta se ei nyt SM-sarjan kisa ollut. Ja Uuskaupunki melkein meni niinku piti, mutta sitten se rengas rikko vielä sinne. Että ei, kyllä niin kuin kesä oli huono. Eli parantamisen varaa jää ensi kauteen? Onhan nyt toki. Että ei nyt toki pisteessä, mutta niin kuin ajollisesti ja niin kuin muutamia tosi pienet virheet niin kuin kostautui tosi paljon niin kuin tänään. Varsinkin Kouvola ulos ajo ja sitten kukin rengas rikko, niin sillä lailla mikä on niin kuin, harvoin noin pienet virheet kostautuu tolleen, mutta se on joskus tällä pelihenki. Mitenkäs ensi kausi muuten? Ilmeisesti SM-sarja on kiikarissa, mutta mitenkäs, kiinnostaisiko ulkomaan komennukset? No totta kai kiinnostaa ulkomaan komennukset, mutta kyllä se on kuitenkin fakta, kun Suomessa ajetaan, että Suomesta on vaikea saada rahaa, että lähdetään ulkomaille ajaa. Että yhteistyökumppani kuitenkin se, mitä tänne hankitaan, niin ne haluaa sitä näkyvyyttä ja sitä oikeaa näkyvyyttä saa Suomessa, mikä kohdistuu heihin, että se on se hankaluus ehkä meillä, mutta totta kai, varmasti ajetaan Suomessa, mutta toivottavasti saataisiin ajaa muutama joku ulkomaankisakin. Niin, olisi se aina hieno lisä sitten. Onnittelut mestaruudesta. Kiitos. Hyvä Heikko! Hyvä Joona!